Booyakasha! Kerrankin Chadamin tilalla Booyakasha. Ja minä saan aloittaa tämän itse asiassa Rahapodi 300. jakso. Ihan huippujuttu. Me ollaan siellä asti. Yli 7 vuotta painettu jaksoa tuutista ulos. Nyt ollaan pyöreisluvuissa. Harva päässyt näin pitkälle. Ja kuten viime jaksossa kerrottiin, tänään en ole yksin pitämässä tätä jaksoa, vaan meillä on yllätysvieras Rapakon takaa Times Squareilta. Siellä, missä on Nyse, Nasdaq, siellä, missä oikeasti Jenkeissä tapahtuu. Täällä Rapakon takana, täällä Euroopassa ja Suomessa, täällä tulee oikeasti perässä, että mitä siellä tapahtuu, niin kovasti yritetään ottaa matkia siitä, jotain seurata, tehdä samanlaisia päätöksiä, mutta nyt tämä vieras Rapakon takaa. Tervetuloa yllätysvieras Martin Paasi. Sinä olet ollut reissussa Rapakon takana, tavannut silmää tekeviä poliitikkoja, yritysjohtajia, New Yorkia, Washingtonia. Nyt me halutaan täydellinen selvitys tässä juhlajaksossa. Mitä ihmettä siellä tapahtuu? Tervetuloa. Thank you. Greetings from the land of freedom and the American dream. Okei. Siellä selvästi oli porukka oli vielä ihan innoissaan ja uskoa ja toivoa löytyi. Juuri näin. Juuri näin. Kun se oli ihan mielenkiintoinen reissu. Me tavattiin meitä viisaampia muun muassa Goldman Sachsissa ja BlackRockissa ja erinäisissä private equity-yhtiöissä ja vähän Washingtonissakin käytiin ja tavattiin todella isokenkäisiä, niin kuin way out of our pay league. Mutta joka tapauksessa mieletön reissu. Sleepy Jokin pysäytti meidät ja myöhästytti meidät yhdestä mötteestä ajamalla sillä motorcadeillaan siitä niin kuin ohi. Eli Joe Biden pisti teidät odottamaan. Joo. Okei. Siis mä en tiedä, mitä tätä kaveria vaivaa, kun tarvitsee niin kuin noin paljon huomiota itselleen, että se niin kuin sulkee kadut. Se oli vissiin jossain YK:ssa juttelemassa jonkun kanssa ja sitten se lähti sutimaan, niin siellä tuli niin kuin ensin 100 prätkää ja sitten tuli niin kuin 20 autoa ja sitten tuli 2 biistiä ja sitten vielä niin kuin kaiken näköisiä niin kuin panssaroituja ajoneuvoja, joilla oli sergeet katolla. Tämä on kuin Moskovassa tämä. No tämä on vähän niin kuin Moskovassa, paitsi että niillä ei ole samanlaisia tööttäysääniä. Että se on niin kuin tällainen suuri huomio tässä näin, että niillä on siitä niin kuin tietynlaista honkia, vaan niillä on vähän niin kuin amerikkalainen tietenkin ääni. Mutta täällä Euroopassa mulla on nyt surkuteltu pitkään, että hommat ei nyt etene, että korot nousee, inflaatio nousee, stagflaatio menee sinne tänne tonne, tulee kapitulaatio, amputaatio, ties mikä. Mutta Jenkeissä eihän se ole näin paha se juttu. Ne on enimmäkseen sitten, että okei, bensahinta on vähän korkea, inflaatio vähän korkea, joo. Ja sitten, että osa firmoista, isot firmat tekee vielä ihan hyvää tulosta, moni pikkufirma vähän tuskailee, mutta ei sielläkään nyt ole niin ihmeellisesti tapahtunut, niin mikä se yleinen fiilis nyt siellä Jenkkilässä on tällä hetkellä, kun sä kuitenkin haastattelit näitä silmää tekeviä siellä aamustilta? No siis jos puhutaan markkinoista ja Jenkkilän markkinoista, niin jotkut on sanonut, että mulla on vähän niin kuin pessimistinen näky ja näin ollen päivää sen jälkeen, kun käytiin Goldman Sachsilla, niin nekin alensi sitten vuoden päätöslukemat jostain 4000 S&P 500 osalta, niin jostain 4000 3600. Että ehkä mun pitäisi nyt ottaa vähän itseäni ja niin kuin vähän rauhoittua tässä, että ei kaikki, niin kuin, että mä puhun markkinat niin kuin nuuriin, no ei vaisinkaan, mutta kun me käytiin sitä keskustelua siellä, niin kyllä siellä niin kuin on paljon sitä, että niin kuin where's the fire, että joo, inflaatio, mutta siis tämähän on niin kuin väliaikainen nyt sitten kuitenkin, ja asuntolainat ei ole niin vivutettua sitten kuitenkaan, pankeilla ei ole niin kuin, siis todellakaan niin paljon niin kuin asuntolainabuumia, siis jos mietitään jotain tällaista subprime-kriisi kakkosta, niin että
Ne on niin kuin, onko ne niin kuin suuden luvut, että jos ne oli niin kuin rahoittanut 70% edellisestä subprime-crisista, niin nyt ne on jossain niin kuin 450, että, että siellä on niin kuin tällaisia niin sanottuja intermediaries, jotka on niin kuin rahoittanut näitä ja siltikin niin katsovat, että hei, että korot on ollut alhaalla, jengi on niin kuin uudelleen rahoittanut asuntolainansa totta kai koko ajan, kun Jenkkilässä pystyy niin kuin vaihtaa halvempaan. Eli se periaatteessa vaan, ja se on niin kuin tavallaan sellainen niin kuin tapa, että kun korot tulee alas, niin jengi vaihtaa asuntolainansa niin kuin halvempaan ja kiinteällä korolla mennään ja näin, että esimerkiksi siltä osin niin ei nähty niin kuin siis, että on niin kuin on haasteita, mutta että ei tämä niin kuin nyt pitäisi niin kuin olla niin sysimustaa ikään kuin. Eikö monet jenkkifirmat, niin ne itse asiassa voi aika hyvin tällä hetkellä, vaikka öljyteollisuus tai kaasuteollisuus, niin ne on putket kuumana myy tai vie näitä tuotteita vaikka tänne Eurooppaan päin, että siellä monessa bisneksessä, niin siellä on itse asiassa niin kuin ihan täystyöllisyys ja hyvin kasvaa tämä. Joo, työttömyysaste Jenkkilässä on jotain 3,5, joka on niin kuin melkein alittaa sen niin kuin luonnollisen työttömyyden, ja sen luonnollisella työttömyydellä tarkoitetaan sitä, että se työttömyys, mikä on ikään kuin päällä, kun jengi, siis johtuen siitä, että jengi vaihtaa duunia, niin ne on niin kuin kuukauden niin kuin pois duunista tai jotain. Ja se on niin kuin tyypillisesti pidetty jossain 4% paremmalla puolella sitä normaalia työttömyyttä, luonnollista työttömyyttä, ja nyt se on niin kuin 3,5, että siinä mielessä työttömyys on superalhainen, mikä sinänsä toisaalta pönkittää vähän sitä niin kuin palkkainflaatiota, mutta sitäkin oli yksi pointti, että hei, että jengillä on duunia ja näin, että ei tässä nyt niin tulipunaista nähdä. No näkyykö se joka liikkeen ikkunassa etittiin työvoimaa siellä? Näkyykö sillä tavalla, että oikeasti sille kilpailtiin ja haettiin, että tulkaa meille hommiin, meillä on niin kuin monta paikkaa auki, että ei muuta kuin tänne ja aloitat huomenna? No ei varsinaisesti, mutta sen huomasi kyllä, että niin kuin ravintolahenkilökunta oli kyllä, jätti usein toivomisen varaa, että ehkä se on jonkunnäköinen indikaattori. Mutta että kaiken kaikkiaan niin se riippuu vähän kenen kanssa nyt totta kai puhuu, että toiset piti niin kuin itsestään selvänä, että asiat on, että tässä niin kuin kohti jonkunnäköistä cool-offia mennään kuitenkin ja näin, mutta että kun yritti niin kuin, Suomi-poika yritti niin kuin kysyä jotain tällaiselta plutoniumburgerin syöjä vendiltä, aasialaiselta vendiltä, joka on niin kuin Goldman Sachsilla niin kuin päässyt pitkälle ja niin kuin pureskelee niin kuin numeroita aamupalaksi, niin ei sieltä niin kuin sillä tavalla mitään niin kuin sysimustaa löytynyt. Sellainen asia, joka, ja nyt jos puhutaan niin kuin tällaisesta niin kuin jenkkidatasta, että toki inflaatio ja sen riskit ja siitä seuraavat Fedin koronnostot niin aiheuttaa hankaluuksia. Ja sitten toisaalta myöskin, kun on täälläkin Rahapodissakin puhuttu paljon näistä zombiyhtiöistä, niin jos näistä, niin kuin ollaan sanottu, että onko se nyt muistaakseni 5. pörssiyhtiöistä tai jopa 4. pörssiyhtiöistä, jotka on niin kuin zombeja, niin niistä suurin tai siis ei suurin, mutta niin kuin melkein puolet, niin on tällaisia yhtiöitä, jotka jotain biotekkejä, jotka tyypillisesti ei, siis se kuuluu niiden toimialaan, että ne vetää turskaa ensimmäiset 20 vuotta ja rahoituskierrokset on päällä ja yrityksiä, joiden niin kuin toimialaan kuuluu ikään kuin tällainen, että vedetään vähän niin kuin lainalla koko ajan, niin jos nämä siivoo pois, niin S&P 500 ei jää kuin, tai Jenkkilään ei jää kuin siis vajaa 300 yritystä, jotka on niin sanottuja zombeja. Siis 500 yrityksestä jää 300, jotka on zombeja? Anteeksi, ei, vaan siis itse koko Jenkkilän pörssistä, jossa on niin kuin jotain 6000 firmaa, niin siitä jää niin kuin joku 300, jotka on niin sanottuja zombeja. Joo. No siis tällaisia oikeita zombeja. Sitä mietin tuossa, että
just samaan aikaan kun olit siellä, niin Fedi innokkaasti nosteli korkoa. Ja siellä oltiin vähän jopa ihmeissä, että okei, nyt oli aika reipas koron nosto Jenkeissä. Ja taas sitten rahoituksen proffat on Jenkeissä vähän niin kuin ihmeissä, että nyt ei välttämättä olisi hetki enää nostaa tätä korkoa. Että siellä rupeaa olemaan vähän niin kuin kahta koulukuntaa nyt, että mitä tässä oikeasti pitäisi tehdä. Mutta Fedin porukka, ne reagoi vähän hitaasti, mutta nyt kun ne rupeaa reagoimaan, että se on kuin öljytankkeri, että se kääntyy myös hitaasti. Nyt vielä nostellaan korkoa ja mahdollisesti tulevaisuudessakin nostellaan korkoa. Ja on puhetta, että se nousee siihen 4-5 pinnaan. Tarkoittaa sitten, että oikeasti ne Jenkkilän valtiolainakin nousisi sitä sinne ja ehkä markkinakorot sun muut, niin että nyt siellä oikeasti ruvetaan niin kuin julkisesti riitelemäänkin siellä, että mitä tässä nyt Jenkkilän taloudella oikeasti pitäisi tehdä. Joo, ja tässä totta kai on 2 koulukuntaa ja yksi se niin kuin, tässä on niin oikeastaan 3 koulukuntaa. Yksi on tämä, joka keskittyy tähän niin kuin keskuspankin core-tehtävään, joka on siis pitää niin kuin hintavakaus kohdallaan, eli inflaation noin 2% paikkeilla. Ja sen mukaan, ja tämä on nyt se mainstream kuitenkin, niin sen mukaan niin Fedi on ollut niin kuin myöhässä, ja näin ollen niin nyt sitten joudutaan nostaa korkoja enemmän ja pidempään kuin mitä on ollut tarkoitus, ja totta kai sillä on negatiivisia vaikutuksia. Sitten on se toinen koulukunta, joka on sitä mieltä, että ja niin kuin tyypillisesti markkinat tietenkin, Wall Street ei niin kuin välttämättä ole hirveän innoissaan näistä asioista, koska nehän totta kai haluaa nähdä, että osakemarkkinat nousee mieluummin kuin laskee. Ja sitten on tämä 3. koulukunta, joka oli yhden BlackRock-proffan huomio, että joo, että sulla on tämä Phillips-käppyrä, joka siis kertoo sen, että millä tavalla niin kun Phillips-käppyrä inflaatio-odotuksiin, niin se osaa niin kun tavallaan selittää sen, että tyypillisesti kun ollaan tässä ajassa, tällaisessa inflatorisessa ajassa, niin se inflatorinen sykli alkaa sillä, että periaatteessa että ensin niin kun, työttömyys laskee niin kun ihan niin kun nollaan. Eli työmarkkinat kiristyy niin kuin todella kireäksi ja sitten kun mennään jonkun matkaa, niin sitten inflaatio-odotukset niin kuin alkaa sitten syömään tätä työllisyysastetta ja sitten tulee niin kuin iso kraatteri ja iso lama ja työttömyyttä ja kaikkea tällaista. Ja koska se on näin, niin periaatteessa se tulkinta on, tämä kaveri proffa oli Kanadan keskuspankin entinen, ei nyt pääjohtaja, mutta siellä on kuitenkin ollut hommissa, niin nyt kannattaisi niinku sallia, hänen tulkintaan on se, että nyt kannattaisi sallia niinku vähän korkeampaa inflaatiota ja antaa sen olla vähän niinku, ja niinku tavallaan ostaa se, että se seuraavat 10 vuotta on ehkä jossain 4%, että turha yrittää sitä 2%, että ottaa vähän niin kuin smoothimmin nyt tämän niin kuin jarruttaminen ja sitten keskittyy sen sijasta niin keskittyy näiden pullonkaulojen niin kuin purkamiseen. Se olisi mielenkiintoista, koska jotenkin tuntuu, että inflaatio, se on ollut vähän luonnonvakio, se 2%, mitä on toitotettu tässä viimeiset 10-15 vuotta. Että kaikki yrittää pitää sitä siinä, mutta nyt on niin toisenlaista mielipidettä, että olisi 4%, niin kuin tuplat siihen. Että se oikeasti voisi olla semmoinen ihan niin kuin tasapainotaso tästä niin kuin pidemmäksi ajaksi. Ei pelkästään siitä, että se olisi hetken aikaa ja sitten palautus 2%. Joo, just näin. Ja siis tavallaan se, niin kuin siis inflaatiota ei tarvitse edes olla. Että se ei ole mikään niin kuin luonnonlaki, että se pitää olla olemassa. Ja tyypillisesti inflaatio on sellainen asia, joka niin kuin rankaisee palkansaajia. Siis noin karkeasti voidaan sanoa, että jos on enemmän inflaatiota tai vähemmän inflaatiota, mutta inflaatio rankaisee palkansaajia, koska tyypillisesti palkat ei nouse samassa vauhdissa kuin inflaatio. Jos se on inflaatio jossain 2%, niin ehkä vielä niin kuin palkatkin menettelee. Niin, ja palkat nousee samassa tahdissa, mutta jos se on 4, niin ei ehkä niinkään, ja sitten jos se on 10, niin sitten jäädään kunnolla jälkeen ja eriarvoisuus syvenee entisestään ja näin. Ja sehän nyt on tosi korkealla Jenkkilässä. Mutta
Mut tosiaan tämä kolmas niin kuin tulokulma on niin kuin tavallaan se, että nytkin me ollaan tässä tilanteessa, että me ollaan vedetty niin kuin superduper löysällä rahapolitiikalla niin kuin näinkin pitkälle ja nyt erinäisten globaalien kriisien aiheuttamana niin syntyy tällaisia pullonkauloja, jotka on ajanut tätä inflaatiota nyt tähän pisteeseen, missä ollaan, niin tavallaan niin se tulkinta on se, että nyt pitää niin kuin olla vähän niin kuin antaa vähän inflaatiota anteeksi ja mieluummin keskittyä niin kuin laittaa kaikki paukut siihen, että saadaan nämä toimintaketjut ja niin kuin tavallaan pullonkaulat purettua taloudessa. Eli lähtökohtaisesti, jos tiettyjä hyödykkeitä tai tavaroita, niin niistä on pula, niin niiden hinta nousee ja se ajaa tätä inflaatiota ja nyt sitten Jenkkilässäkin on niin kuin pula tekijöistä, joka siis myöskin ajaa sitä inflaatiota. Sitä inflaatiota on sekä niin kuin palveluissa, tuotteissa että työmarkkinoilla, että sitä niin kuin cross the board. Ja tyypillisesti se inflaatio niin kuin kehittyy just sitä kautta, että sulla on joitain asioita, esimerkiksi niin kuin energia ja työlliset ja jotain raaka-aineita tai jotain komponentteja johonkin mikroprosessoreita sun muita, jotka niin kuin lähtee vetää sitä inflaatiota ja sitten se niin kuin siirtyy sinne niin sanottuun core-inflaatioon, eli sellaisen niin kuin välttämättömyys niin kuin, asioihin. Ja nostaa sitäkin siinä samalla. Ja nostaa sitäkin sitten siinä samalla. Mutta meillä, sä sanoit tässä alussa, että meidän pitää niin kuin yrittää niin kuin tästä positiivista jaksoa ja tämän parempaan mä en nyt sitten pysty. Ja sitten yhtä lailla niin on sanottava se, että tällaisia niin kuin, että kun public equity eli pörssin listatut yhtiöt, niin niiden arvo on tullut alas, niin on ilmennyt tällainen ongelma täällä pääomasijoituspuolella, private equity puolella, joka näyttää niin kuin siltä, että sitä niin kuin toimiala ja sitä sijoitustapaa, eli se, että sulla on pääomasijoittaja porukka, joka perustaa sijoitusrahaston, johon kerätään niin kuin sijoitussitoumuksia, joita sitten kutsutaan aina niitä rahoja aina kun löydetään joku hyvä kohde, joka ostetaan ja sitten ostetaan ehkä muutama kohde joltain toimijalta ja hitsataan nämä eri yhtiöt yhteen ja tehdään uusi brändi ja strategia ja näin ja sitten myydään eteenpäin, tämä on hyötynyt niin kuin aivan valtavasti tästä matalasta korosta, eli tuolla on aika paljon vipua pääomasijoituspuolella ja ylipäätänsä niin pääomasijoitus niin kuin rahastot on menestynyt ihan niin kuin kohtalaisen hyvin viime vuosina. Mutta nyt sitten kun public equity eli pörssilistatut yhtiöt tulee alas, niin siinä sitten käy helposti niin, että ja mikä nähdään nyt, että niin sanottua secondary-markkina niin kuin huutaa hoosi Annaa, eli siellä sijoitusrajat paukkuu amerikkalaisissa eläkeyhtiöissä ja muissa tällaisissa niin kuin institutionaalisten sijoittajien salkuissa, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että ne on pakkomyynnin edessä. Eli Goldman Sachsilla sikäläisestä pääomasijoitusfunktiosta vastaava henkilö niin kertoi siitä, että niillä on yksikin asiakas, jonka private equity rahaston maksipaino salkussa saa olla 20%. Aivan, kun kurssit on laskenut tässä pörssissä, niin tämän private equity osuus on kasvanut liian suureksi ja sitäkin joudutaan vähän vähentämään. Joo, niin niillä on niin kuin rajana 20% ja nyt tällä hetkellä niillä on 41% pääomasijoituspaino salkussa. Ja se ei ole kovin likvidiä yrittää sitä vähentää sitten tässä tilanteessa. Joo. Ei, eli nämä on tällaisia sijoitussitoumuksia pääomasijoitusrahastoineille. Mä oon niin kuin, pääomasijoitusrahastoja ei merkitä sillä tavalla, että okei, että tässä on 100 miljoonaa, tehkää taikojanne ja sitten sä siirrät ne 100 miljoonaa sinne, vaan niitä tehdään sillä tavalla, että hei, mä osallistun tämän rahaston tekemisiin 100 miljoonan edestä ja sitten kun te löydätte sijoitettavaa, tyypillisesti 5, 6, 7 kohdetta, niin aina kun te löydätte jonkun uuden sijoitettavan, niin te kerrotte mulle, niin mä toimitan rahat teille.
pääomasijoitusrahaston niin kuin elinkaari on tyypillisesti sellaiset nykyään vaan 5, 6, ehkä 7 vuotta. Ja nyt kun sulla on niin kuin pääomasijoitus, niin se on itse asiassa tällainen sijoitussitoumus. Ja tarkoittaa sitä, että sulla on niinku oikeutta, sä oot ehkä niinku toimittanut tällaisen rahastoon, jos se 50 miljoonaa, sulla on 50 miljoonaa vielä jäljellä siellä rahastossa, niin siellä 50 miljoonaa on tehty niinku hyviä sijoituksia ja kaikki on niinku ihan fine. Mutta nyt kun sun salkussa on liikaa tällaisia sijoitussitoumuksia, niin sä joudut myymään tällaisia puolitiessä olevia pääomasijoituksia. Niin jatkorahoitus tai uusi rahoitus näille samalle firmalle, se on nyt tällä hetkellä jäissä. Joo, tai siis niin kun, ne, jotka on tehnyt sen sijoitussitoumuksen pääomasijoitusrahastoon, niin niiden käytännössä on pakko toimittaa ne fyrkat. Mutta koska niillä on niin kun omassa salkussa liikaa näitä pääomasijoituksia, niin ne joutuvat myymään näitä niin kun puoliteessään olevia sijoitussitoumusprojekteja niin kun markkinoilla. Ja siis käytännössä ne markkinathan ei ole mitkään pörssit, vaan ne on sitä, että kerrotaan niin kuin Goldman Sachsille, että hitto soikoo, että meillä on niin kuin 1 000 miljardin edestä niin kuin nyt liikaa tällaisia, että voitteko te yrittää niin kuin löytää jonkun, joka haluaisi ostaa nämä sijoitussitoumukset meiltä pois. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että niitä myydään sitten niin kuin 30% alennuksella siitä, mikä se niin kuin position arvo on sillä hetkellä ja jopa 50% alennuksella. Tämä on niin kohtalaisen huono juttu ja yhtä lailla niin tiettyjä pääomasijoitusluokkia niin ne ei saada myytyä ollenkaan. Et sä voit vaan niin unohtaa sen, että mitkään tällaiset niin kuin, vähän tuottavat vipua vaan paljon vaativat niin kuin pääomasijoitukset, niin ne on ihan, sä et pääse niistä eroon. No totta kai private equity firmat usein on paljon pienempiä kuin pörssiyritykset, jos on oikeasti ne tarvii sitä rahoitusta ja jos korot on vielä korkeat, niin ei tämä nyt ole kaikkein suotuisin hetki heillä. Et just tästä niin kuin, että kasvufirmathan tässä on muutenkin tullut pörssissä isosti alaspäin, joo, mutta samalla siellä puhutaan nyt esimerkiksi, että Warren Buffett kaksin käsin olisi tankkaamassa tällä hetkellä jotakin. Okei. Jotenkin tuntuu, että ainahan se pörssissä, kun siellä on niitä ostajia ja myyjiä, niin siellä on aina saman verran. Niin. Että totta kai ne kurssit voi tulla alaspäin, missä se tasapainohinnat tulee kyllä uudelle tasolle. Joo. Mutta joku näkee tämän tilaisuutena, joku näkee nyt niin kuin paniikkimyyntinä, kun hänen omat rajansa menee niin kuin täyteen. Että aika varmaan tällä niin kuin kahtia jakautunut se markkina on tällä hetkellä. Niinhän se yleensä on ja private equity puolella niin on nämä niin kuin toivottavat vähän velkaa käyttävät pääomasijoitusrahastot, kun on erilaisia strategioita, niin kyllähän niitä saadaan myytyä, mutta että niin kuin pääomasijoitusmarkkinoilla on nyt hirveä tunku tällaista secondary, niin sanottua secondary, eli erinäisistä näistä syistä niin joudutaan nyt vaan kaatamaan ulos näitä pääomasijoituksia niin kuin secondarien muodossa niin kuin muille sijoittajille. Ja tämä ei ole niin kuin mikään uusi asia, mutta tämä mittakaava on ehkä nextillä levelillä. Sitten muita huomioita, niin me käytiin sitten Washingtonissa tapaamassa. Washingtonissa niin mielenkiintoinen huomio, kun Nykissä kadot on ihan tukossa. Keltaisia käbejä ei löydy enää ollenkaan. Ensinnäkin tällainen matkamuisto myös. Nykissä kadot on ihan tukossa. Keltaisia käbejä ei ole ollenkaan, koska kaikki haluaa ajaa niillä niin kuin aivan helvetin isoilla niin kuin suburbaneilla ja Cadillac Escaladeilla ja muilla. Eli se niin kuin tyyliin isoin vielä nippanappa henkilöauto määritteen sen mahtuva, yli 2 metriä korkea, noin 2 metriä leveä ja noin 7 metriä pitkä niin kuin superturbo iso SUV, niin se on se, millä nyt ajetaan. Kaikki itseään vähän kunnioittavat tyypit niin ajelee näillä nyt sitten Nykissä. Niin tuntuu, että tämä ilmastokriisin asiat ja muut, että kun me perellään täällä Suomessa, niin se on kyllä niin sajonaara, niin kuin sitten kun katsoo sitä touhua, mitä siellä on. Mutta Washingtonissa oli paljon tilaa kaduilla ja aika lailla tyhjää joka puolella, mutta
siellä me käytiin sitten tapaamassa tällaista herraa nimeltä Thomas Donilon. Ja hän on niin kuin vähän kokeneempi kaveri. Hän on ollut niin sanottu National Security Advisor 3 presidentille alkaen Jimmy Carterista ja sitten vielä Clinton ja Obamalle ja on ollut niin kuin, siis siellä West Wingissä, eli on ollut se tyyppi, joka käytännössä puhuu presidentin kanssa 15 kertaa päivässä ja hänellä oli niin kuin, siis se oli mielenkiintoista kuunnella niin kuin siitä, että miltä niin kuin näyttää niin kuin amerikkalaisten niin kuin mielestä maailma tällä hetkellä. Ja ehkä se niin kuin päällimmäinen huomio on se, joka on jäänyt vähemmällä huomiolla tässä globaalissa keskustelussa, niin on se, että niin kuin jenkkiläiden kannalta niin se Kiina on nyt se on niin kuin se major concern. Niin, että siellä ei puhuta mistään Saksasta, Venäjästä, Ukrainasta, että siellä on Kiina ja ehkä Taiwan eniten kaikkien huulilla. Joo, että se on niinku se iso asia. Ja nythän Kiinassa on niin sanotut vaalit ja Xi Jinping todennäköisesti jatkaa, mutta joka tapauksessa niin siellähän on yleensä, jos on 2300 ääntä, niin siellä on aina löytyy ne 5 sora-ääntä, että se näyttää vähän siltä, että siellä olisi niin kuin jonkunasteinen demokratia, mutta ja kukaan ei tiedä, miten niille 5 sitten käy sen jälkeen, kun ne on ollut äänestänyt sitä vastaan. Mutta miten jenkit haluaisivat, että se Kiinassa tapahtuisi nyt? No tässä on, siis jenkithän on niin kuin maana sellainen, että sehän on periaatteessa ainoa maa maailmassa, joka perustuu ideologiaan. Et siis kaikkialla muualla maat perustuu niin kuin johonkin etniseen kansaan tai niin kuin johonkin kansan identiteettiin tai johonkin maa-alueeseen tai jotain tällaista. Mutta Yhdysvallan jenkkilät, niin se on niin kuin ideologia. Se on niin kuin idea siitä, että ihminen on vapaa ja saa tehdä bisnestä ja valtio on olemassa niin kuin tekijöitä varten. Ja tämä maailmankatsomus on niin kuin tämä niin kuin liberaali laita, jossa keskivertojantteri on niin kuin periaatteessa lähtökohtaisesti niin kuin vapaa ja saa tehdä mitä huvittaa ja niin kuin valtio fasilitoi. Ja sitten sulla on toisessa ääripäässä sulla on Kiina, jossa niin kuin periaatteessa Neuvostoliiton jälkeen Kiina edustaa sitä toista äärilaitaa, missä siis ihmiset on olemassa valtiota varten. Ja niin kuin amerikkalaisten silmissä, niin tämä on tämä kädenvääntö, niin kuin, joka jatkuu hamaan tulevaisuuteen. Eli tämä niin kuin way of life, joka on tämä, niin kuin, tämä ydin tässä kädenväännössä. Pitäisikö sinne saada vähän liberaalia porukkaa seuraavaksi valtaan? Mitä ne haluaa? Minne? Kiinaan? Niin. Joo, totta kai. Mutta niin kuin me tiedetään, niin Kiinalla on haasteita. Ja Xi Jinping hän yrittää ja ne haasteethan, tässä niin kuin me ollaan Rahapodissakin todettu, suunnilleen viime vuoteen mennessä, niin Kiinan niin kuin kasvustrategia pohjautuu tällaiseen niin kuin globaaliin markkinaan ja siitä, että niin kuin saadaan niin kuin kasvua aikaiseksi olemalla alihankkija ja olemalla niin kuin tilaaja ja mitä ikinä ja viemällä. Ja velkavetoiseen kiinteistösektoriin ja kaikkea tämän Joo, tyyppisen. nimenomaan. Ja sitten niin kuin noin, oliko se nyt vuosi tai puolitoista sitten, niin Xi Jinping tuli ulos ja sanoi ihan ääneenkin, että nyt kun hän on huomannut, että siis totta kai syntyy enemmän kränää maailmalla ja Kiina ei ole niin kovassa huudossa muuallakaan maailmassa tällä hetkellä, niin se fokus siirtyy siihen, että yritetään puhkaista se kiinteistökupla niin kuin jotenkin hallitusti ja keskittymään kotimarkkinoihin. Eli se iso jättiläinen kääntyy nyt sisäänpäin ja hakee kasvua sitä kautta, että pienet ja keskisuuret yritykset lähtisivät kasvuun. Ja se on niin kuin hyvin erilainen strategia ja tästä niin kuin tavallaan seuraa just sitä, mitä tämä Thomas Donilon myöskin totesi, että
jos ennen vanhaa niin kuin globaalistikin, niin ajettiin sitä, että niin kuin yrityksissä, että niin kuin minimoidaan sitä kustannusta ja maksimoidaan niin kuin profittia, niin nyt on näiden inflaatiotakin aiheuttaneiden pullonkaulujen takia, niin laitetaan enemmän arvoa sille, että nämä toimintaketjut myös toimii ja että ne on niin kuin luotettavia ja saadaan niin kuin just tätä, mitä tuossa sitten niin kuin mistä Nykissäkin puhuttiin, tämä kanadalainen entinen keskuspankkirilainen, niin että fokusta siihen, että saadaan pullonkalloa avattua ja että nämä toimintaketjut on ylipäätään luotettavia. Jenkeissä. Mutta tämähän tarkoittaa sitä, että nyt mitä on puhuttu paljon, niin tämä globalisaatio, nyt se ottaa semmoisia taka-askelia. Jos vielä 50 vuotta sitten, niin kaikki usko globalisaatio, eli mennään sinne, missä on niin kuin halvinta tuottaa sitä, ja sitten sieltä tuodaan sitä alihankintaa näitä komponentteja, rakennetaan itse täällä jotain, missä me ollaan hyviä ja viedään se eteenpäin. Joo. Niin nytten se koko ketju pitää rakentaa ihan uusiksi. Joo. Ja huoltovarmuuden nimissä vähän, että missään tilanteessa eikä sillä kansallisessa ja yrityksen huoltovarmuuden kannalta niin laitetaan niin kuin, ollaan saatu vähän niin kuin tällainen niin kuin, tarpeeksi iso oppimäärä siitä, että nämä tavarat tulee, tämä lainausmerkeissä huoltovarmuus, niin se on itse asiassa arvokas asia. No mites tämä Taiwan? Sirumielessä niin se on tärkeä Kiinalle, se on tärkeä Jenkkilälle. Nyt molemmat repistä omaan suuntaansa. Siis oliko siitä Taiwanista enempää juttua siellä reissussa? Ei ollut sen enempää, että se, että Pelosi siellä kävi, niin se oli niinku historiallinen juttu ja Kiina sitten totta kai niin kuin ammuskeli kaikennäköisillä ohjuksilla ympäri Taiwanin saarta osoittaakseen, että se ei ole niin kuin ihan tyytyväinen tuohon juttuun, mutta katsotaan kyllä, että ei Kiina, yksi koulukunta katsoo, että Kiinalla ei ole niin kuin saumoja, sillä ei mitään voitettavaa alkaa rähinemään siitä Taiwanista just nyt, kun niillä on ne niin kuin kotimarkkinaongelmat, ne kasvuongelmat niin kuin Kiinassakin, niin se ei ole Kiinan intresseissä lähteä riehumaan tuosta asiasta. Eikö se olisi nyt hyvä hetki, kun Venäjä on niin pulassa ja se ottaa kuitenkin aika paljon tätä globaalia ilmatilaa tässä, niin siinä samalla yrittää vähän hivuttaa sitä toimintaa siihen Taiwanin suuntaan? No sä oot ihan oikein siinä mielessä, että sitten tämä toinen koulukunta katsoo, että Kiinalla on nyt niin kuin periaatteessa saumaa, koska jenkitkin on vähän niin kuin, niilläkin on vähän tenkkapoota tässä ja muuta, että niin kuin se niin kuin opportunity window, se tilaisuuden ikkuna menee niin kuin umpeen tässä niin kuin 3-4 vuoden sisään, että nyt se voisi niin kuin yllättää ja se silloin niin kuin jenkit ei olisi niin kuin samoissa määrin niin kuin, valmiudessa sen asian osalta, mutta että nämä kaksi koulukuntaa tuli tältä samalta Thomas Donilonilta, joten niin kuin, kyllä näitä asioita siellä kuitenkin, ne on niin kuin kartalla. Kolmas on nyt tämä, totta kai tämä inflaatio, jossa hänkin puhuu siitä, että ei tässä niinku mitään niinku quick fixia nyt sitten kuitenkaan välttämättä ole, että inflaatio-odotukset on tällä hetkellä sellaisia, että tämä inflaatio laskee vähintään niinku parin vuoden kuluttua. Ja tästäkään me ei olla varsinaisesti koskaan puhuttu rahapodissa muistaakseni, mutta tosiaan, että markkinoilla ja ylipäätänsä niin mielletään tämä inflaatiojuttu tällaisena kuitenkin, jos ei nyt väliaikaisena, niin sellaisena, joka tästä lähtee rauhoittumaan niin kuin viimeistään parin vuoden kuluttua. Mutta yhtä lailla tässä välissä, kun nuo osakemarkkinat on kuitenkin Yhdysvalloissa niin kuin edelleenkin jossain niin kuin 160 Buffett-indikaattorilla mitattuna 165-167 paikkeilla, kun se IT-kuplan huipussa oli 150%, niin kyllä tässä niin kuin nähdään, että tässä tämä inflaatio on todennäköisesti nyt tämä inflaatio, josta seuraa tämä keskuspankkien kuristusote markkinoista, niin on se tekijä, joka puhkaisee tämän niin kuin kuplan. Ja se, että miten alas ja miten pahaksi se menee, niin jää nähtäväksi. Mutta että
esimerkiksi Goldman Sachsilla, niin kyllä ne nyt enemmän puhuu siitä, että joo, että ongelmia on, mutta ei tämä nyt niin kuin sysimusta ole. Mutta sitten täytyy muistaa edelleenkin kuitenkin se, että niin kuin oliko se Hetemäki, joka kertoi Rahapodissa se ensimmäisessä jaksossaan, kun hän kävi täällä, että ennen finanssikriisiä, niin vuonna 2008 tammikuussa hän kävi tapaamassa niin kuin Treasuryn ja keskuspankin pääjohtaja Yhdysvalloissa ja totta kai tivasi sitä, että onko teillä ongelmia, ja sanoi, että ei, että meillä on kyllä ollut, mutta nyt on homma hallussa, ja sitten puoli vuotta myöhemmin. Niin, että jenkit voi olla vähän yltiöoptimistisia, kunnes ollaan sitten jo ihan ajettu seinään. Joo, ja ei vain jenkit, vaan siis totta kai siis, tässä on niin kuin tavallaan, että jos on 12 vuotta niin kuin vedetty markkinoilla niin kuin, tällaista superlöysää ja fasilitoivaa rahapolitiikkaa, johon sisältyy siis määrällinen elvytys ja alenevat korot, niin kyllähän se on vähän sellainen uusi paikka sitten, kun nämä asiat on, niin kuin osoittaa toiseen suuntaan. Mitäs vielä sellainen iso juttu, mistä jenkit ei ehkä niin paljon ole puhunut, mutta mikä vaikuttaa esimerkiksi meihin tosi paljon, vähän tämmöinen valuuttasota. Jenkki-taalahan on vahvistunut ihan törkeästi tänä vuonna. Että jos vertaa esimerkiksi euroon 15 pinnaa ja sitten tämmöisiin pienempiin valuuttoihin, vaikka Englannin puntaan tai Ruotsin kruunu, niin jotain lähes 30 pinnaa tämän vuoden aikana. Nämä on niin kuin ihan hurjia muutoksia siinä. Niin huomaako jenkit itse tätä, että okei, hei, meidän taala, niin se on nyt oikeasti, niin se on vahvistunut aivan mielettömästi. Totta kai se on heille halvempaa tuoda jotain muista maista, mutta jotenkin tuntuu, että tässä maailmantilanteessa niin jenkit oikeasti se, mikä vie tätä energiaa sun muuta paljon itse ulos. Että ei sieltä ehkä niin paljon tulla tuomaan jotain muita tavaroita, tuotteita ja palveluita sinne jenkkeihin, vaan että ne on aika ylijäämäisiä siinä viennissään. No kyllä ne on itse asiassa, niin kun, kyllähän ne tuo enemmän kuin ne vie, siis edelleen, vaikka ne energian osalta on niin kun, käytännössä self-sufficient, mikä tämä suomenkielinen sana on, siis pärjää omavaraisia, joo. Et siinä mielessä niin vahva taala auttaa, mutta että tuohon niin kommenttiisi, niin Donilon, vaikea sukunimi, niin mä ajattelen aina Dillonia, mutta Donilon, niin kyllä hänen niin ulostulostaan niin huokku sellainen, että onneksi me ei olla Euroopassa, että ei ole ihan hyvä asema siinä mielessä, että meillä on niin kuin periaatteessa se ongelma Euroopassa, että siinä missä jenkit on niin kuin pysynyt puhtaana talousalueena, missä on, niin kuin mennään niin kuin normin mukaan ja kaikki lainalaisuudet on samat, mitkä on ollut 100 vuotta sitten, ja keskuspankki on, niin kuin keskuspankin pöytä on niin kuin puhdas kaikesta muusta, niin Euroopassa kuvaavaa on se, että Mario Draghin I will do whatever it takes -puheen jälkeen, jonka yhteydessä itse asiassa hän painotti todella painavasti sitä, että vaikka määrällinen elvytys ja vaikka alemmat korot ja vaikka hän tulee puolustamaan ja pitämään huolen siitä, että Kreikan korot ei lähde laukalle niin, että se ajautuisi pois eurosta, niin ne rakenteelliset muutokset, ne rakenteelliset muutokset on se asia, jota ei saa unohtaa. Niin vaikka Mario silloin jo alun perinkin sanoi näin, niin ne rakenteelliset muutokset on ne asiat, jotka me ollaan unohdettu Euroopassa. Ja näin, ja niin kuin Yhdysvalloissa niitä rakenteellisia muutoksia on niin kuin tavallaan churnattu läpi koko ajan, koska niillä on ollut business as usual ja se on kilpailtu markkina, ja jos sä oot tehoton ja sun tuottavuus on alhainen, niin sä meet konkurssiin. Jos sä tuhlaat resursseja, niin sä meet konkurssiin ja sitten joku muu ostaa sun tuotantojutut ja tekee sen paremmin ja hyötyy siitä. Ja työntekijöitä löytyy ja rahoitusta löytyy ja raaka-aineita löytyy ja näin poispäin. Euroopassa taas niin ollaan tehty vähän niin kuin Suomessa, että kun on missä ongelma, niin sinne laitetaan lisää velkarahaa. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että Euroopan talous on niin kuin periaatteessa se ei ole kehittynyt viimeisen 12 vuoden aikana juuri ollenkaan, vaan se on niin kuin pöhöttynyt. Ja sitä on pidetty niin kuin vauhdissa
antamalla, niin kuin upottamalla sen rahaan, niin kuin likviditeettiin. Ja tämä tosiasiahan ei muutu miksikään, vaikka niin kuin periaatteessa asiat on pysynyt niin kuin OK-tasolla. Niin näinhän se vaan on. Ja tämä on niin kuin mahdollisimman huono asetelma mennä johonkin tällaiseen taantumaan. Olkoonkin siis taantumia tulee ja tulee niin kuin kaikkien jenkkiläisten mielestä taantuma tulee Eurooppaan, ellei se ole jo. Siis itse asiassa ne painotti sitä, että Eurooppa on jo taantumassa. Mutta Jenkeissä se on inflaatio ja pullonkaula, ne kaksi isointa juttua, ja muut on itse asiassa aika hyvin hallussa. Ja et vaikka siellä on kurssit tullut alas, mutta jos miettii kurssit tullut alas, jos Jenkeistä katsoo Euroopan kursseja, kun Euroopassa on kurssit tullut alas 20-30 pinnaa, plus tämä valuutan heikentyminen, niin täällähän on niinku 40-50 pinnaa eurooppalaiset firmat käytännössä halventunut Jenkkilän näkövinkkelistä. Näin on. Täällä on niinku alennusmyynti käynnissä nyt. Täällä on alennusmyynti käynnissä ja tämä oli hyvä huomio, koska tästä puhuttiin, että Euroopassa asiat on halpoja. Totta kai, mutta tässä niinku ehkä just on tällainen esimerkki siitä, että miksi alhaiset price to book-yhtiöt ei aina ole halpoja. Eli siis totta kai jossain vaiheessa ne on tarpeeksi halpoja, mutta että Euroopassa on rakenteellinen ongelma, joka ei muutu miksikään sillä. Ja se ei parane, ja kun puhut tästä valuutasta ja tästä, että dollari on noussut ja näin, niin se on myöskin huono juttu Euroopalle siinä mielessä, että se tarkoittaa sitä, että siinä missä niin kun dollarin arvo vahvistuu, niin tuonti halpenee jenkkiläisten silmissä. Ja vastaavasti Euroopassa, missä euro halpenee, niin tuonti kallistuu. Ja se kalliimpi tuonti ajaa inflaatiota. Ja eikö ollut meidän F-35-hävittäjätkin maksaa 100 miljoonia enemmän kuin tässä on jo siitä hankintapäätöksestä, niin täällä on sen verran vahvistunut. Joo, ja sitten siinä tulee lisäksi se, että kun inflaatio, niin korotkin lähtee sitten totta kai niin kuin myöhässä, mutta kuitenkin lähtee nousemaan. Ja nyt varsinkin Suomi Twitterissä ja Suomen poliitikot Twitterissä, niin on poliitikoita, jotka sanoo, että ymmärtäkää nyt pahvit, että niin kuin Suomen valtionlainat on kiinteäkorkoisia. Ja että näin ollen tällä niin kuin velkaisuusasteella ei ole mitään merkitystä. Niin todetaan tämänkin asian tähän, että kyllä, että aina kun Suomen valtio laskee liikkeelle uuden lainan, niin se on diskontolaina. Sanotaan, että laskee liikkeelle 500 miljoonaa edestä jotain lainaa. Ja sanotaan, että se on valitettavan lyhyt ollut viimeiset muutamat vuodet, kun se olisi voitu tehdä niin kuin Itävallassa, joka nosti niin kuin 100 vuoden lainan 0,8% korolla. Mutta Suomessa ei ole tehty näin, vaan sanotaan, otetaan nyt esimerkiksi 500 miljoonan laina, 5 vuotta, ja sitten se menee markkinoille ja kysyy, että mitä te maksatte tästä. Et me maksetaan teille tätä lappua vastaan sen 500 miljoonaa 5 vuoden kuluttua, niin mitä te maksatte tästä? Ja sitten riippuen siitä, mikä on se paras hinta, niin siitä voi sitten laskea, että mikä se korko on. Ja totta kai Suomi on saanut nollakoron aikaan, niin on saanut niin kuin periaatteessa nollakorkoista lainaa. Ja se tarkoittaa sitä, että ne on saanut sen 500, sanotaan, että se on saanut niin kuin nollakorolla sen 500 miljoonaa. Niin se tarkoittaa sitä, että silloin viime vuonna tai toissa vuonna, niin kun se laski liikkeelle tällaisen lapun, jossa on 5 vuoden takaisinmaksuaika, niin se on saanut sen 500 miljoonaa käyttöönsä. Ja se joutuu sitten siitä hetkestä 5 vuoden kuluttua maksaa takaisin sen saman 500 miljoonaa. Ja silloin korkohan on 0. Mutta valtion niin kuin salkussa, lainasalkussa, niin näitä lainoja on niin kuin iso pitkä litania ja ne erääntyy koko ajan. Ja nyt sitten, jos tällainen 5 vuotta sitten otettu 5 vuoden laina erääntyy tänä vuonna tai nyt tänään, niin se tarkoittaa sitä, että kun se yrittää uudelleen rahoittaa sitä lainaa, niin se totta kai kysyy markkinoilta, että hei, meillä on tämä 500 miljoonan laina, että 5 vuoden pituinen, että mitä te maksatte tästä, että tehän maksatte sen 500 miljoonaa, eikä niin? Se markkinat ei, että nyt se on niin kuin 450 tai jotain.
Ja tarkoittaa sitä, että se erotus on sitten se korko, joka nyt siis markkinakorolla tällä hetkellä niin on mitä on, mutta siis 2%, 3%, mitä ikinä. Niin, siinä pitää nostaa kuponkia tai ottaa pikkusen enemmän jopa lainaa. Niin se ei ole kuponkia, vaan ne on niin kuin diskontolainoja. Ja näin ollen se tarkoittaa siis sitä, että Suomen valtio kun rahoittaa tätä omaa elämäänsä, niin se juoksevasti joutuu ottaa uutta lainaa ja näin ollen se on totta, että viime vuonna otettu nollakorkoinen laina 5 vuodeksi, niin se on nollakorkoinen laina eikä se miksikään muutu. Mutta kun se ei ole niin, että se ottaa yhden lainan, sitten se pitää sen 5 vuotta ja sitten ottaa seuraavaa lainaa, vaan se tekee tätä jatkuvasti, niin se tarkoittaa sitä, että nyt kun on koko ajan erääntyviä lainoja ja joutuu ottaa markkinaehtoisesti uusia lainoja, niin siellä alkaa niin kuin se korkokustannus laukkaamaan. Ja näin ollen, niin tämä velkaisuusaste-asia on erittäin huono juttu, varsinkin, tai itse asiassa vain niin kuin siksi, että näitä rahoja ei ole investoitu mihinkään. Ne ei ole sijoitettu mihinkään, joka parantaisi Suomen talouden tulevaisuuden näkymiä, vaan ne on niin kuin, niillä on tilkitty erinäisiä elinkustannusasioita, eli siis juoksevia kuluja. Mutta Martin, sen perusteella, mitä sä kerrot, niin Jenkeissä asiat näyttää paljon valoisemmalta. Kyllä. Ei oikeasti jaksaisi näitä Euroopan ja Suomen uutisia katsoa aamustiltaan, koska nämä on aika masentavia. Kyllä. Jos keskittyisi vaan niin Jenkkilä-uutisiin. Siellä on pullonkaulat, siellä on inflaatio, mikä kuitenkin oletetaan laskevan ja ehkä jäävä vähän korkeammalle, mutta sekin voi olla niin kuin uusi normaali. Ja sen lisäksi siellä vähän katsellaan, mitä tapahtuu Taiwanissa, mitä tapahtuu Kiinassa. Ei niitä olisi kiinnostanut, mitä täällä Euroopassa tapahtuu. Pitäisikö meidänkin nyt vaan kääntää meidän kiikarit kohti sinne ja hetkiseksi unohtaa tämä uppova laiva? Tehdään näin. Pakko sanoa nyt, että 300 jakson kunniaksi me saatiin Karilta Turusta tämmöiset neulontaboksit. Pitäisikö sun avata se oikein? No mä en tiedä mitä täältä tulee, mutta täällä on lankaa, täällä on sukkapuikot. Pitäisi saada aikaiseksi tämmöiset varmaan vihreä kuula tyyppiset sukat ja samalla voi muistuttaa näitä vihreät kuulia, kun näitä sukkia tekee. Mä en tiedä, että loppuksi ne kuulat ennen kuin nämä sukat on valmiit vai miten tämä homma toimii. Se voi olla, että siinä käy niin. Mutta kiitoksia kuitenkin, että me ollaan nyt aherrettu tässä jo 7. vuotta Rahapodin osalta ja päästy tähän pyöreeseen 300 lukuun. Niin kiitoksia Kari, että tämä ylentää todellakin mieltä saada tämmöistä pientä tunnustusta. No kyllä se on näin. Ehdottomasti. Ja meillä oli viimeiset pyöreät, niin meillä oli kakkoja ja juttuja, mutta meillä on tällaisia vaatimattomia niin kuin pitkän matkan taivaltajia, niin eihän tämä vielä mitään, että ehkä sitten 1000 jakson jälkeen, niin jos meillä vielä on yksikään kuulija hengissä tai olemassa, niin sinne jos päästään, niin sitten. Sinne jos päästään, niin sitten. Kyllä. Jos mekään ollaan hengissä siinä vaiheessa enää. Mutta kiitos yllätysvieras suoraan rapakon takaa Martin Paasi. Tämä oli piristävää nyt kerrankin kuulla, että on myös paikkoja tässä maapallolla, missä homma tikkaa ihan ok tällä hetkellä, vaikka siellä on niin kuin pieniä tummempia pilviä, mutta ei ne siellä masenna. Ehkä ne on niin yltiöoptimistisia, että se pikkujutut ei haittaa, mutta tämä oli virkistävää. Kiitoksia. Kiitos. Ei muuta kuin sitten ensi viikolla uudet kujat. Moi moi. Moi.